mitään sitä itolaikaa? En mä tiedä, on semmonen kummallinen hotero-olo vaan. Ettei vaan oo flunssa tulossa? Ei. No näpit irti! Älkää trapistelko, minä vaan koitan, onks teille lämpö? On. Eikä ihan vähän olekaan. En mä oo koskaan kipeä. Nyt olette ja kuinka paras mennä kotiin heti suoraan petiin. Olette se hullu, eihän mä nyt hommia kesken voi jättää. Antakaa sen imurin nyt olla, kyllä täällä on imurosio tarpeeksi. Joo. Mutta eihän mä tota imuria tuohon keskelle latia voi jättää. Kyllä minä hoidan sen. Pois, alkakaa painua nyt, kun te tartuttatte tuon toisin. Alkakaa mennä nyt siitä. No. Jos mä kukaan hujauttaisin ton kynnysmaton ensin. Minä hujautan sen. Eihän nyt tommosissa vaatteissa voi... Mikäs te aito vaatteita vaivassa? No niin, murrotio. No mulla on täällä laukussa puhdas. Pannaan tää päälle. Löysykö mä kannetta pappaa? No pannaas nyt! Mä en suostu lähteen täältä ollenkaan. Hyvä on. Ja kierrotaan vielä sitten tää huivikin päähän. Noin. Pannaan huivikin vielä päälle. Tämmönen silmälappu voi vielä. Silmä. Ai, no joo, mitäs me tytöt, niin. Ai, nyt kun olis vielä kuppi kuumaa, niin. Nyt voitais pikkusen rupata. Oot sä kuullut kuule, et se Riikka on taas pikkusen päin. Ja ne väittää, että hänen miehensä on syypää. Niin vanha nainen. Rossit, ottakaa taksinurka takaa, häipykää kotiin. Taksi kuka? Ei mulla varaa taksilla ajella. No kuulkaa, minä vaikka maksan se, menkää nyt. Aha, se muuttaa asiaan, se on sitten 5 markkaa. Ei oo vitosti, tossa on 10, antakaa vitonen takaisin. Voi, ei satu ole yhtään pientä rahaa, ei oo muuta kuin nää 250. Senkin porhu, antakaa tänne. Ei, annettu, mikä annettu. Saatte sen vitosen sitten takaisin, kun seuraavan kerran takataan tattista vaan ja näkemiin, jos muistan antaa. Ei taita olla parasta, että mä menen tuota keittiön kautta. Tarvitseehan mun sanoa rommalle, että minkä takia mä hommat kesken jätin. Kuka hujautakaa sitten se kynnysmatto oikein huolellisesti. Hujauttakaa se kynnysmatto oikein huolellisesti. No kattokaa nyt vähän eteen, täti. No kuulkaa sitä, kuka käskee seisoo sinä oven takana. Kuka käskee seisoo? No kun minä olin tulossa sisälle ja minulla nyt yksinkertaisesti on tapana kulkea ovista eikä ikkunasta. Ai jaa, sehän nyt on kauhean vitsikasta. Vai on teillä semmoinen yksinkertainen tapa? Joo. Mutta kun tää ravintola ei ole nyt vielä auki, niin että te ette voi tulla nyt sisään enempää ikkunasta kuin ovestakaan. Onko selvä niin? Hei! Hei kukonpoika, avatkaa ovi heti paikalla! Lupaatteko olla kiltti tyttö? Minä lupaan teidät tästä hakkelusta heti kun minä saan teidät käsiin. Avatkaa se ovi! Siinä on sisukas täti ihminen. Pyytäkää nätisti! Avatkaa se ovi! Nätisti! Olkaa kiltti. No tuo kuulosti jo vähän paremmalta. Ettepä sarvaa mitä nyt tapahtuu. No mitä nyt tapahtuu? Lisa! Täällä on hätänä. Älä pure! Vesku! Liisa! Vesku! Terve! Hei! Kiva nähdä sua, no, poika, pitkästä aikaa. Mulla on oikein ikävää. Siitä on pitkä aika. No niin. Vanha ravas on aina yhtä sirkeä vaan. Niin, ja pojan silmät, ne ovat aivan yhtä pirteät kuin niin. Ennenkin. Tunnetteko te toisenne vai? No totta kai, äite ja poika toisensa tuntuu. Äite ja poika? Niin. Onks toi Roikalle sun poikas? No kyllähän tämä Vesku on minun poikani. Tämä on yksi niistä 10. Kymmenestä? Sukaan se tarkoittaa, että sun 10 poika? On niitä ainakin 10. Voi niitä olla enemmän. On, täytyyhän niitä enemmän. Tyttöjä on 3, mutta poikien lukumäärästä mä en ole pitkään aikaa ollut ihan täysin selvillä. Kyllä niitä yli 10 on ihan varmasti. No ja mä näen varmasti unta. Liisa, kun mitä sä luulet? Mitä luulet, pitäisikö kertoa tolle tätille koko totuus ennen kuin se sekoo ihan lopullisesti? Mutta Liisa on semmonen keinoemo. Keinoemo? Aski, älä viitti olla noin tyhmän näköinen. Kato, me puhutaan tietysti niistä lapsista, joiden äitiä minä olen joskus elämässäni näytellyt. Katso, minä olen näytellyt yhdessä filmissä kerran aikojen, joskus aikaisemmin, Veskun äitiä. Siitä on pitkä aika, Vesku oli semmonen keskenkasvunen vielä. Voi Liisa, se oli kiva aika. Ei, mut kuule, nyt tässä höpöttäis minä sanoa, että mä et tuonut sulle vähän tuliaisia. Eihän. No ootas nyt, kun mä vaan, mä niin mahdottoman hajaa mieli. Niin. Laittanut sen. Jää kotiin vai? Ei, täällä.
Täällä se on. Suklaata. Tappis vaan. Oli hito hyvä muuten se filmi. Kiimainen filmi ja te kaksi esiinnytte siinä, niin? Niin. Sallikaa minun nauraa. Ai, jonkinlainen arvostelija vai? Mitä? Ei, kun entinen näyttelijä. Jaha, päripummia aikuisia vai? Tullut vähän pääkaupunkiin hurvittelemaan teatterissa tapuotisuhlille, niinkö? Mutta nyt mä tajuan kyllä, minkä takia täti oli äsken niin katki. Täti olisi tietenkin halunnut itsekin näytellä joskus vähän äitiä. En minä olisi koskaan halunnut näytellä äitiä. Siitä yksinkertaista syystä, että mä en olisi voinut näytellä äitiä, vaikka olisin halunnutkin, kun mä en ole mikään äiti. Mä olen setä. Taikka isä. Tarkoitan, että mä olisin jotain näytellyt, niin mä olisin näytellyt tietysti isä. Että täti olikin setä. Minä en olisi kuule huomannut Hanski, millään. Hanski, tämä on Vesku, nykyinen näyttelijä. Ja Vesku, tämä on Hanski, entinen näyttelijä. Paiskatkaa tassua. No, terve. Terve. No, alkoon mennä. Tiedätkö mitä, Hanski? Tuo äskinen juttu, niin ei se ollut yhtään hassummin näytetty. Mikä? No tuo, kun sä näyttelit tuota tätiä äsken. Se ei ollut yhtään hassummin kuule. Tykkääks niin? Juu. Ottaa tietenkin huomioon, että sä oot vaan entinen näyttelijä ja kaiken lisäksi amatööri. Ja tietenkin taito on päässyt vähän vuosien mittaan ruostumaan. Jotain briljanttia sillä. Joo. Saisinko minä nyt tiedustella, missä se tämä setä nykyisin terottaa ammattitaitoa? No, en mä oo vakituisesti, missä mä oon freelanceri. Ilmaksi mä en ole setää missään nähnytkään. Älä höpätä, Hanski. Totta kai se Vesku olet. Missä mä ton olen nähnyt? Telkkarissa. Taitaa olla pula eläinnäyttelystä. Hanski, Speden ohjelmassa. Missä? Speden. Spädä. Spede. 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 Nimi on tuttu. Ai, se on joo, se on se kumman näköinen tyyppi, jolla on jonkinnäköinen hupiohjelma siellä. Voi hyvää luoja, se on kaikkein törpeimpiä ohjelmia, mitä siitä toosasta Hanski, tulee. Hanski, sä olet epähieno. Liisa, älä välitä, kato. Me ollaan niin totuttu tommoseen arvosteluun. Ei ollut ensimmäinen kerta eikä taatusti viimeinen kerta. Onko sulla nälkä, Vesku? Haluaisitko voileivää? Kuule sen takia. Mä tulin, mä ajattelin, että mä pyytäisin sulta kupin kahvia ja pienen voileivän. Selvä. Kuule Liisa, voinhan niin mä soittaa sillä välin. Totta kai, tuossa on puhelin. Ole hyvä. Hei. Me kahvilassa istuttiin, teet nautittiin ja leivottiin. Ajaa, hyvä. Älkää nyt rikkoiko sitä ovea, mitä hän tulee. Olkaa ravintola suljet, jos teillä on asia, niin tulkaa keittiön oven kautta. Kyllä mulla on asia, mutta mulla on kiire niin, että mä en nyt ennätä kiertää pihan kautta. Hei, täällä on Virtanen! Ai Virtanen aikaisen. Mitä te haluatte? No mä hain sitä Helmi-Orpukin kassia, kun se unohti sen. Se on tossa. Terve. Hei, älkääs nyt hasuko. Miten se Helmi-Orpukki voi? Huolosti se voi, hemmetin huolosti. No. Voitteko te kuvitella niitä naisia, kuinka typeriä ne ovat? No. Se ei meinaa pysyä sängyssä, sitten ei, millä? No, vaikka on. Sillä on ihan kamala kuumekki. Kummanen kuuma? No, 37 ja 1. Herranjestas. Ei tarttiskohan mun antaa sille oikein nuija nukutus. Tänne vaan. Tuosuodat. Liisa. Joo. Mä oon täällä. Onks toi? Toihan on Bloiri. Ilmi elävä Bloiri. Se on sitten hauska heppu. Minä en nyt tossa mitään erikoisen hauskana, älkääkä osoite, kun ihmisiä sanoo. No mä en voi sille mitään, kun mä näen sen, niin mua alkaa naurattaa. Se on sitten rautanen karilla. Hyvä. Teillä vali kiire, menkää nyt. No enkä tästä nyt mihinkään lähde, kun mä näen ton Bloirin. Ilmi elämä. Hei, mä jään tänne. Tänne ette kyllä jää. Ja varmana jää. Kattokaas, kun Helmi-Orvokki on sairas, niin se ei voi laittaa ruokaa ja tarvitsehän mun syödä. No mutta kellohan noin vähän, tää avataan vasta 2 tunnin kuluttua, ettei sä voi tänne jäädä. Sitten voinkaan mä tässä 2 tuntia odotella. Kuulkaa, mä heitän teitä tulos. Ettehän te mua pysty kadulle heittämään. Ollaanhan me sentään kavereita, vai? No joo, hyvä on, ollaan kavereita. En olisi uskonut tommosia törppöjä olevan. No niin, täällä on sun toinen. Kiitos, voi. Kuule Liisa, mulla on pieni pyyntö. No. Voisitko sä tehdä pari tämmöstä lisää, kun se... Liisa! Päripummi. Kato, kun mä soitin Spedelle ja se tulee katsomaan tuota sun päripummias. Minua? Mitä se minusta haluaa? No kato, kun se etsii uusia naamoja ja minä sanoin sille, että se on jonkinlainen näyttelijän tapa. Niin. Jos sulla on hyvä säkä, niin sä voit päästä Spede-ohjelmaan. Spede-ohjelmaan. Speden? No. Ihan totta. Joo. Kuules kukaan poika,
Minä en tulisi siihen roskaohjelmaan, vaikka mulle maksettaisiin. Kyllä siitä muuten vissiin vähän maksetaankin. Semmosesta ohjelmaa? Maksetaan. Maksaa ne semmosesta. Paljonko? En mä aivan tarkkaa summaa tiedä, mutta mä uskoisin, että käyttökelpoiset avustajat saa 5 markkaa. Ai sä oot niitä 4 markan miehiä. Sehän on sikamaista! 5 markkaa! Tunti! Sehän on hävytöntä! Sehän on sikamaista! Voi. Kato, tätä mä nyt justiin tarkoitin, ettei sulla oikein tekniikka. Annas kun isä näyttää. Täytyy rennosti ottaa noi hommat. Katos nyt. Voi jukolauta, mikä sulla! Se pyörtyy. Olkaa hyvä, käykää sisään. Tätä tietää vaan. Olkaa hyvä, joo. Tästä vaan. Näin, mennään tästä näin. Olkaa hyvä, noin. Jaha, tultiin vähän kosimaan vai? Joo, täällä näköjään ihmisiäkin. En mä mikään ihminen ole. Mä olen ihan tavallinen virtainen vaan. Onko se toi? Ei kun toi. Tää. Mikäs se on hätänä? Amatööri. Se oli nappi. Minä voin kyllä sanoa sen, että amatööriäkin on nykyisin aika vaikea löytää hyviä. Niin, minäkin tarvitsin seuraavaan oikein hyvän uuden amatöörin, mutta missä sen taas löydät? Hei, kuule, Stepe! Mä voisin esiintyä. Mä oon paljon esiintynyt. Kuka menkää te tiehän, pysykää siellä. Kuule, hei. Mutta tuntuu, että tuo Hanski haluaa tulla siihen meidän suun, kun sä sanoit, että se on niin törppä ohjelma. Älä puhu pötyä! Eikö se nyt leikkiä ymmärrä? Kuule, Spede, se on paras ohjelma, mitä koko telkkarista tulee, usko peli. Sekin Tepe tasan. Se on ihan sun näköses, toi. Huit! Jää samalla, niin huit! Mistä sä oot löytänytkin sen? Se on kuule ihan nappi. Ai luet. Kuule, asiaa vähän. Ne. Jos sä kerran vielä lyöt mua, niin? Mä lyön takas. Mutta se Simo Salminen, se on hauska tyyppi. Simppa. Tultisin vähän rahjaan! Kuule, hei, yksi juttu, kun nämä kaverit pitäisi tulla. Minä sanon, että enää lyö Veskoa, niin mitä se lyö takaisin, minä tiedän sen. Onko niin? On varmasti, kuule joo. Ja sitten kuule, vielä toinen juttu. Koska sä muuten oot viimeksi näytellyt? No, se oli muistaakseni sodan aikana. Minkähän sodan? Se oli tämän toisen. Ai toisen? Niin, tai talvisena. Se oikeastaan talvisodan, toisen maailmansodan talvisodan jatkosodan aikana. Jatkosodan? Joo, no ei sitä niin kauan olekaan. Mitä tuli tuonne
30 vuotta. Sä varmaan vielä tarkkaan muistat, mitä näytteleminen on ilmeisesti. Joo, kyllä. Vaikka taitaa olla tuo taito vähän ruostunut tässä vuosien mittaan, se on pikkusen päässyt vastaan. Minä voin vaan sanoa, että ei se ole taito kovin kummallinen nykyiselläkään näyttelijöillä. No en näy ole. Minkälaisia rooleja sinä muuten niin kuin siihen aikaan näyttelit sitten? En minä oikeastaan mitään rooleja näytellyt. Minä esitin semmoista sirpaleohjelmaa. On sillä samaa puppua, se on kuin meilläkin. Just sama. No ei nyt sentään ihan samaa, ei. Mä tarkoitan tanssia, laulua, miekan nielua ja muuta semmoista. Se meni yleisöön kuin häkä. Ai meni yleisöön? Meni. No kyllä, täytyy sanoa, että kyllä on sen jälkeen sitten yleisö hieman muuttunut. Se on nuorentunut. Joo. Sen. Nykyisin ei tahoa mennä yleisöön mikään. Tai ei johtu ehkä lähinnä siitä, kun ei kerkeä itse kaikkea tekemään. Täytyy ottaa huomioon, että lähdetään niin ankeita aikoja nykyisin. Kyllä, näyttää sunkin aikas ankeli. Sinä voi poika nielee. Joo. Ai niin, kun siitä voi jollekin mieleen, niin yksi juttu olisi tämä miekan nielu, nimittäin sillä ehkä voisi olla nyt juuri renessanssiaika. En minä osaa. Niin jos me öllettäisiin joku semmoinen, joka nielee miekkoa, en minä osaa nielee miekkoa. Enkä mitään muuta semmoista ihmeellistä. En mä osaa tanssia, eikä enää jonglerin temppuja, eikä muuta semmoista. Laulaa mä osaisin. Mä voisin laulaa teille jotain. Hei, semmoisen sotalaulu. Tämä oli hyvin suosittu korsussa siihen aikaan, että reservi vänrikki karjon korpis rammi reippu. Ei kuule laulaista puheenolle. Mä voisin kertoa teille, että mä kuulun talonmiesten humppapoikiin ja mä voisin laulaa teille oikein hieno laulu. Enkä nyt tiehä. Anta nyt laulamisen olla, nimittäin mä ehkä luulen, että meillä ehkä riittää laulajia omastakin takaa, että järven poikki matkaa vie, jolala iriä, jolala iriä, seuraavamme ahven liä, jolala iriä. Jos mä kertoisin teille jonkun jutun. Se koulujutu. Ootko kuullut sen Mooses-jutun? Kato, kun opettaja niin koulussa kysyi oppilaita, että kuka oli Mooseksen äiti. Ootko kuullut niin sen? No juu, yksi poika viittasi siellä, niin opettaja sanoi, että no kuka oli Mooseksen äiti? Niin. Poika sanoi, että se oli Faaraon tytär. Niin. Ihan se Faaraon tytär ollut. Kuinka sä oot oikein lukenut Raamatun niin historiassa? Siellähän nimenomaan sanotaan, että Faaraon tytär löysi Mooseksen kaislikosta. Niin. Juu, sanoi poika. Se oli hänen selityksensä niin se. Niin. Se on niin kiva. Niin. No mä kerron jonkun toisen jutun teille. Tää on semmonen koulujuttu. Tää nimi on 22. Ootte sitten kuullut tän? On siinä mulla 21. Katsokaa, asia laitetaan sillä tavalla, että tyttö tuli joulun alla koulusta koti. Ja toi joulutodistuksen tullessa ja siinä oli laskennon kohdalla se obligatorinen nelon. Ja isä ajatteli, että hänpä toimii tässä joululoman aikana opettajan viransijaisena. Kutsui siinä mielessä tytön luokse ja sanoi sille, että no Marjukka, istu siihen. Istupas tuohon sohvaan nyt. Isä vähän tenttii sillä. Noin. Sanoppa sisälle nyt, paljonko on 22. Paljonko on 22? Ja tyttö katsoi isänsä kuin hölmö ja puisteli päätään. No, paljonko on 22? En minä tiedä, sanoi tyttö. Et tiedä. Et tiedä, paljonko on 22? Kuule, Marjukka. No, meillähän on kissa, eiks ookki? Juu, kyllä meillä kissa on. No katos nyt, jos se meidän kissa, jos se saa ensin 2 poikasta ja sitten se saa taas 2 poikasta. Montakos poikasta sillä meidän kissalla on? Onko se on saanut 2 kertaa 2 poikasta? Montako poikasta sillä on? Se meidän kissalla on. Niin, sillä meidän kissalla. Montako poikasta sillä on, kun se saa ensin 2 poikasta ja sitten se saa 2 poikasta? Montako poikasta sillä on? Ei yhtään. No kai sillä nyt yhtään. No hyvänen aika, kun se saa. Kato nyt, se saa syksyllä 2. Ja sit se saa keväällä 2. Kai sillä nyt yhtään. No montako sillä on, kun kesä tulee? Syksyllä näin? Näin. Montako sillä on, kun kesä tulee? Näin. Montako? Ei yhtään. Kai sillä nyt yhtään on! Kun se saa syksyllä 2 ja keväällä 2. Montako poikasta silloin, kun kesä tulee? 1, 2, 3, montako niitä on? Kun kesä tulee, montako? Ei yhtään. No kuinka niin? Ei yhtään.
Onko se meidän kissahan on Kalli kissa? No, mitä sä tykkäsit tästä jutusta sitten? Hyvin lapsellinen juttu. Mutta kuule, ehkä siitä saatais jotain irti, jos mä kertoisin sit tollain mehukkaasti. Me voitais... Mehukkaasti? Tarkoitiks sä, että mä en kertonut sitä mehukkaasti mitä? Viittis kuunnella, toki kaveri hihittää vieläkin tuolla. Niin, mä luulen, että kello on nyt sen verran, että meidän pitää varmaan kuule lähteä nyt tässä no, töihin. Hei, kuinka se on? Mitenkä se on? Pääsenkö minä siihen ohjelmaan? Jaha. No, voinko mä tulla sen? Kertoo joku juttu. Katsotaan, pannaan asian joku hautumaan. Siis annetaan niin, asian hautumaan ja katsellaan sitten myöhemmin. No joo, joo. Jos kuule, hei Pasanen. Jos me sittenkin annettais tuon Hanskin kertoa tuo niin, juttu. Niin. Olis siinä ainakin yksi hyvä puoli. Niin. Mikä? Ei pääsis ohjelmien taso nousee. Näkemiin. Hei kuule, ennen kuin nyt menette, niin nyt mä laulan teille laulun. Istu siihen. Ja nyt mä laulan teille laulun ja te kuuntelette. Onko selvää? Ja. Hyvä. Mummu ja mua hakkaa ja aanoppi lyö ja kakarat kuorossa huutaa. Minä katsekini pakkaan ja tellini myyn, enkä tiedä mä keinoa muuta. Ohi oha, vie vapaana, minä seilailla saan ja laulella vaan ohi oha, ohi ohi oha. Tämähän oli kuulkaa erinomainen esitys kerta kaikkiaan. Vesu, kuule, tässähän meillä olisi puuttua rengas. Saanko minä pyytää nyt, jos lähetään samaan tiedon? Nyt nimittäin. Hei, Helmi Orvokin kassi täytyy ottaa. Hei, herra Pasanen, mitenkäs se on se minun sopimukseni laitettu? No palataan siihen, mitä mä löysin nyt juuri semmoisen puuttua. Hei, Bergbom. Niin se oli siis Kollikissa. Joo, se oli Kollikissa. Niin, ahaa. Eihän Kolli voi saada